Terve, tässä on Aleksi ja mulla on elämä aika hulluna ja kaikki on sekaisin, mutta kyllä ne rahat ei riitä kaikki, mutta mä teen, just nyt mä koko ajan yritän tehdä hiihtoni hyvä, mitä mä pystyn ja yritän harjoitella niin kovasti, tulla paremmaksi siinä ja sitten nyt mä yritän löytää joku työ, mikä mä saan pikkusen vähän enemmän rahaa ja sitten jos mä sitten alkutalvena sitten katsotaan, jos tuo ensimmäinen kilpailu tulee sitten, kun alkaa lumikin tulla ja kaikki ne hommat. Sitten ne tulemaan hauskampaa tekemistä ja minä pakotan itseä ja teen kovasti töitä ja sitten mä saan sitten mitä mulla kaikki vire menee sinne hiihtoon ja minä just nyt mä harjoittelen tosi monta tuntia ja mä teen hirveän paljon intervalliharjoituksia ja sitten ne pitkiä rauhasia lenkkiä mulla on aika paljonkin. Sitten mä oon salilla ja harjoitelen kovasti. Mä yritän tehdä kaiken nyt, mä tuun voittamaan talvina. Ollaan tosi hyvä hiiossa ja sitten on nopea. Mennään alas painoa ja sitten saa enemmän lihaksia, parempi kunto, parempi tekniikka ja kaikki. Ja sitten mä uskon, että mä tuun olemaan paremmaksi, mä saan sitten vähän enemmän rahaa, mä alkaa mennä enemmän eteenpäin, paremmin tulee mennä ja sitten se raha tulee olemaan paremmin sitten, kun alkaa onnistua, mutta just nyt mulla ei ole niin paljon, mulla on tosi vähän rahaa, kaikki rahat menee melkein kuukaudessa ja sitten mulla ei mene niin paljon yli, mulla säästö menee vähän rahaa, mutta mä teen hirveästi kovasti töitä, mä harjoittelen kovasti, mutta mä etsin niitä pulloja ja purkkia, mä saan enemmän rahaa ja mä saan säästöä niitäkin. Saa vähän rahaa yli, sitten voin ostaa suksia niillä rahoilla ja niitä voille ja niitä, kun kaikki pitää riittää ja sitten ja mä uskon mennä hyvin talven. Mä sitten alan hiihtää nopeasti ja sitten tulee olemaan hyvä talvi. Minä pakotan itseä nyt tulla paremmaksi kuntoon ja nyt alan tekemään enemmän kovampi harjoituksia ja sitten sanaa sitten mitä tästä talvista tulee ja sitten katsotaan sitten. Moikka sitten, Aleksi täällä, mutta terveisiä.